Arvoisa puheenjohtaja ja hyvä yleisö. Minä olen Margitta Dallavalle ja minulla on ilo päästä tähän tilaisuuteen. Minulle on annettu vastattavaksi kysymysmerkillä, miten lasten lihavuuden hoitoa ja hoitopolkuja voidaan kehittää. Minä tuon terveisiä Pohjois-Karjalan sairaanhoitopiiristä, jossa olen elämäntyöni tehnyt lasten ja nuorten lääkärinä ja viimeiset vuodet tutkijana ja myös tutkijana ja sitten minusta on tullut hoitoketjutyöläinen. Minä kerron teille erään hoitopolun tarinan, meidän omamme, yrittäen yleistää sitten asioita vastatakseni tuohon kysymykseen. Me olemme perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon kanssa yhdessä rakentaneet tämän hoitoketjun. Se on yhdessä rakennettu ja se on yhteisessä käytössä. Tätähän meidän on pitänyt miettiä. Miten me Suomeen on saatu lihavuusepidemia lapsille? Miten tässä pääsi näin käymään? Niin kuin täällä on todettu, niin meillä hyvin mitataan lapset ja hyvin kirjataankin, ja silti meillä on epidemia. Onko lihomisen tunnistaminen vaikeaa? Lihomisen riskissä olevien lapsien tunnistaminen? Eikö tohdita puuttua? No, onko ne vain ne elintapamuutokset, joilla sitä lihavuutta, lihomista hoidetaan? Onko ne vaikeita? Menetämmekö me sen varhaisen vaikuttamisen tilanteen? Emmekö me tavoita perhettä? Onko huono motivaatio syynä? Vai emmekö me itse usko, että muutos olisi mahdollinen? Onko se hoitoon motivoiminen vain hyvin vaikeaa? Onko resurssien puute? Oliko vika kenties niissä kasvukäyrissä? Edellisetkin käyrät, aiemmat käyrät kertoivat kyllä ihan riittävän hyvin asiaa. Vai onko kenties puutetta hoitomallista? Ei halua tällä mitenkään syyttäen kysyä. Kysyn vain, että onko jotain, mitä me voisimme kaikki tehdä muulla lailla toisin. Meillä on Suomessa paljon tietoa lasten lihavuuden esiintyvyysluvuista. Niitä on tullut täälläkin jo esille. Terveydenhuollon late-tutkimuksessa leikki-ikäisistä pojista 10%, tytöistä 15%, kouluikäisistä pojista päälle 20%, tytöistä vähän lähelle samaa luokkaa. Joka tapauksessa tiedämme, että 12-18-vuotiaiden ylipainoisuus on viimeisen 3-4 vuosikymmenen aikana kolminkertaistunut. Lihavimmat ovat entistä lihavampia ja pienten lasten lihominen on toinen huoli. Näihin uusiin kasvukäyriin liittyen tuli hyvin samantapaisia lukuja. Jos otan sieltä 2-20-vuotiaat pojat, ylipainoisia 22%, lihavia 4. Siellä voi sanoa, että joka neljäs poika on ylipainoinen. Tyttöjä 15-20%, riippuen vähän mistä tutkimuksesta on kyse. Ja nämä luvut petee myös siellä Pohjois-Karjalassa, huomioiden se meidän tietämämme asia, että ylipainoisuus on yleisempää silloin, kun perheessä on jo lihavuutta, syrjäseuduilla, silloin, kun perheellä on huonompi sosioekonominen asema ja koulutustaso. Ja eri alueilla eroja Suomessa. Hain eilen vielä tietoa viimeisistä luvuista. Täällä oli vielä tuoreempia, mutta törmäsin tähän THL-diaan, jossa käy esille tuo alueiden eroa ja sitten eri ikäluokkien eroa, eri yläasteikäisistä lukiolaisista ja tämä huoli näistä ammattioppilaitosten suurista luvuista, jossa päästään yli 25%. No, mitä nämä meidän lihavat lapsemme sitten ovat? Mitä aineenvaihdunnallisia kardiometabolisia
muutoksia heillä on. Me olemme Etä-Suomessa keränneet 900 erikoissairaanhoidossa hoidetun 2005-2012 hoidetun 2-18-vuotiaan lapsen tiedot ja teen tästä tutkimusta Kuopiosta professori Jarmo Jääskeläinen ja sitten professori Tiina Laatikainen on minulla ohjaajina ja kerron muutamia lukuja sitten tästä nyt viime vuonna Annals of Medicineissä olleesta tutkimuksen tuloksista. Aineiston lapsista 44% oli vaikeasti ja sairaaloisesti lihavia ja alle kouluikäisistä aina 82%. Nuorimmat lapset olivat kaikkein lihavimpia PMI-STS:llä mitaten. Pojilla oli tyttöjä enempi vaikeita ja sairaaloista lihavuutta. Koholla oleva verenpaine oli yli puolella. Systoolinen verenpaine, diastoolinen verenpaine 14%. Ja paastoverensokeri oli koholla 1/3, 33%. Tyypin 2 sokeritaudin esiaste löytyi 36%. Ja 6 nuorella oli diabetes 2 diagnostisoitavissa. Siellä oli poikkeavia veren rasva-arvoja, jos ottaa nämä lihavuuslipidit, niin triglyseriit oli koholla 39% ja HDL liian matala 34%. Rasvamassaviitteet oli 24%. Tutkimuksessa kävi ilmi, että pojilla 15-18-vuotiaana oli samanikäisiä tyttöihin verrattuna niin merkittävästi enemmän sitä vaikeata ja sairaaloista lihavuutta, korkeita verenpainearvoja, sokeritaudin eri esiastetta, rasvamaksaa ja poikkeavia kolesteroliarvoja. Ainakin yksi kardiovaskulaarinen riskitekijä oli 649 lapsella, eli 80%. Ja niiden joukossa, joilta oli kaikki aineenvaihdunnalliset tutkimukset, verensokeri, insuliini, rasva-arvot, maksaentsyymi tutkittu, joita oli 360 tässä rekisteritutkimuksessa, niin vain 12 kaikki arvot oli normaalit. Ja näistäkin vain 4 oli myös normaali verenpainearvot. No sitten kysymys, kannattaako ehkäistä, kannattaako hoitaa? Olen käyttänyt näitä Riku- ja Leo-poikia esimerkkinä tästä asiasta. Heillä on hyvin samantapainen tausta suvussa, liitännäissairautta, lihavuuden liitännäissairautta ja vanhemmilla lihavuuspulma. Riku tuli 5-vuotiaana hoitoon nopeasti tapahtuneen lihomisen vuoksi. Perhe oli jo tehnyt ravintomuutoksia ja sitten, niin kuin äiti kertoi myöhemmin, niin he lähti ulos peuhaamaan. He tekivät hyvää yhteistyötä ja Riku ja Rikun perhe onnistuivat. Se Riku, joka puuskutti vastaanotolle tullessaan, ei enää reilun vuoden kuluttua puuskuttanut, oli iloinen muutoksesta ja voisi ajatella hänen myöhempää tulevaisuuttaan, että se tämän asian suhteen olisi terveempi. Mehän tiedämme, että valtimotautimuutokset lähtevät syntymään jo lapsena, mutta jos siitä lihavasta lapsesta ei tule lihavaa aikuista, niin tämä riski näihin liitännäissairauksiin putoaa, normalisoituu. Ja ehkä Rikun kohdalla voi ajatella, että myös se tavoite, että se lihavuuden sukupolvelta toiselle ketju olisi katkennut. Mutta ehkä Leon kohdalla voi olla toisin. Leo tuli 15-vuotiaana hoitoon. Hänenkin lihomisensa on lähtenyt varhain liikkeelle ja yrityksestä huolimatta. Se on vain
pahentunut ja niin, että tullessaan 15-vuotiaana jo pitkällä puberteetissa hoitoon, hänellä oli heikentynyt sokerinsieto, rasvamaksa, triglyseriit koholla oleva verenpaine ja ennen kaikkea Leolla itsellään oli ahdistukseen asti huoli tulevasta terveydestään. On työssä nähty ja koettu ja myös tutkimuksin osoitettu, että asialle tarvitsee tehdä jotain. Tämä oli meidän lähtökohta, kun läksimme rakentamaan sitä lasten ja nuorten lihavuuden hoitoketjua. No miksi se on tarpeen? Nämä asiat on tullut täällä esille. Lihavuusepidemia liittyy fyysisiä ja psykososiaalisia seuraamuksia. Lihavuus on komplisoitunut, liitännäissairauksien riski uhkaa jo nuoria. Ja että lihavuudella on vaikutuksessa paitsi siihen lapsen nykyterveyteen, niin myös sinne aikuisien terveyteen. Ja lasku tulee asioista myöhemmin. Niin kuin täällä on jo todettu, niin täällä tulee olemaan kansanterveydelliset ja kansantaloudelliset vaikutuksensa tulevassa tällä lasten lihavuusepidemialla. Asiaan on päästävä puuttumaan varhain ja viesti on vietävä kaikkialle. Nämä ovat niitä asioita, joita mietimme, miksi lihavuushoitoketju tarpeen. Jotta osaisimme paremmin ehkäistä, paremmin hoitaa, jotta maakuntamme lapsista tulisi terveempiä aikuisia ja jotta saisimme muita toimijoita mukaan. No sitten meillä on valtakunnassa valtakunnallinen käypähoitosuositus, joka haastaa tekemään lihavuuden hoitopolkuja. Päivitetty versio vuodelta 2013. Suosituksen tavoitteena on ehkäistä lasten lihavuutta ja edistää lihavuuden hoitoa ja siten vähentää lapsuus ja myöhempiä ongelmia. Tämä on kohdistettu nimenomaan perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon ammattilaisille, jotka vastaavat ja hoitavat lihavia lapsia. Minä ajattelen, että tämä tarvitsisi lisäyksen, että tämä olisi kohdistettu myös varhaiskasvatuksen sekä opetuksen että liikuntatoimen ammattilaisille. He ovat todella avainasemassa siellä ehkäisevässä ja miksei myös mukana hoidollisessa työssä. No, mitä käypähoito sanoo hoidosta? Päävastuu lasten ja lihavuuden ehkäisystä ja hoidon toteuttamisesta kuuluu perusterveydenhuollolle ja vain ne tietyin indikaatioin erikoissairaanhoitoon. Eli erotusdiagnostiset tutkimukset ja sitten vaikean ja komplisoituneen hoito. Tämä jo tarkoittaa sitä, että on kyseessä moniportainen hoito, joka tuo jo omat haasteensa sen hoidon kokonaisuuden järjestämiselle. Käypähoitosuositus sanoo hoidosta, että lapsuusiän lihavuuden hoidon on oltava moniammatillista, tavoitteellista, tapahtupa se sitten yksilö- tai ryhmänmuotoisena. Sen on aina oltava perhekeskeistä, riittävän pitkäkestoista ja jatkuvaa toimintaa. Tosiaan käypähoitosuositus haastaa alueellisten hoitoketjujen kehittämistä. Miten läksimme tekemään? Tausta meidän työlle on siinä, että tämä asia oli kirjattu meidän klinikkaryhmän strategiaan 2010-2012 saada oma erikoissairaanhoidon lihavuuden hoitoprosessi tehtyä, saada omat nurkat kuntoon. Kyllä siinä heti jatkoajatuksena oli se, että tehdään sitten jatkeeksi Pohjois-Karjalaan alueellinen hoitoketju yhteistyössä perusterveyden kanssa. Mitkä meidän tavoitteet oli? Tavoitteet oli saada toimintamalli niin, että lasten ja nuorten ylipainon saataisiin toimiva, suunnitelmallinen ja perhekeskeinen ehkäisy ja hoito. Ja että tämä toimintamalli niin tulisi työvälineeksi jokaiselle käytännön työtä tekevälle. Ja se, että työnjako perusterveydenhuollon ja erikoissairaanhoidon välillä selkiytyisi, ja saada sitten myös siellä hoitoportaan sisällä määritellyksi ne, miten asioita tehdään, ja luoda tämmöiset toimivat kohtaamispinnat. Tietenkin tämä tavoitteena oli myös
oman asiaosaamisen lisääminen ja kouluttautuminen ja yleisen tietoisuuden saaminen tälle asialle ja saada sitten niitä muita toimijoita terveydenhuollon rinnalle. Meidän hoitoketjumme on PDF, sisältää semmoisen 100 diaa ja tuo keltainen liittyy vaan tähän tilanteeseen. Tässä on sen kansilehti. Hoitoketjussa edetään tähdestä klikkaamalla. Seuraavalta lehdeltä pääsee lukemaan asiaa lasten ja nuorten lihavuudesta. Sitten me olemme tuoneet nyt tähän viime kuussa päivittyneeseen versioon osuuden perheelle. Ja sitten siinä on kolmantena ja tärkeimpänä osiona tämä itsealueellinen hoitoketju. Ja työryhmien jäsenet, jotka tällä hetkellä tekevät duunia. Minä olen toiminut hoitoketjun vastaavana ja sitten tämmöisenä teknisenä työrukkasena ja tosiaan rakennustyöläisenä ja koolle kutsujana sieltä alusta alkaen. Tämä on tärkein operatiivinen dia, eli tässä on tuolla vihreällä alueella perusterveydenhuollon asiat, sitten harmaalla alueella punaisilla rajoilla erikoissairaanhoidon asiat. Sitten sinne on liitetty yksityinen lääkäriasemasektori mukaan. Ja tässä näistä tähtiä klikkaamalla, niin saadaan näkymään se, mitä tehdään perusterveydenhuollossa, neuvolassa, kouluterveydenhuollossa, opiskeluterveydenhuollossa, mitä perusterveydenhuollon ravitsemusterapeutti, fysioterapeutti, terveyskeskuslääkäri tässä asiassa tekevät. Ja sitten siellä on kaikkinensa koko tässä hoitoketjussa niin paljon sen kerätty ohjausmateriaalia, joihin sitten niistä linkeistä pääsee suoraan etenemään. Siellä on määritetty ne kriteerit, joilla erikoissairaanhoitoon meidän alueella tullaan. Sitten siellä on lähetteen sisällöt ja sairaanhoidon osalta sitten sairaanhoitajan ja lääkärin roolit ja ravitsemusterapeutin, fysioterapeutin ja mitä muuta, niin käy ilmi tästä diasta. Me koottiin siis ensin työryhmä. Toki olimme aiemminkin tällä porukalla paljon sitä yhdessä jo hoitaneet, mutta tähän ravitsemusterapeutin, sairaanhoitajan, lääkärin porukkaan tuli nyt paremmin mukaan fysioterapia. Prosessin tekemisestä tuli prosessi. Me käytiin käypähoito, suositus ruodittiin läpi, tutustuttiin muihin hoitoketjuihin ja polkuihin. Meillä oli säännölliset tapaamiset, tehtiin muistiot ja jokaisen ammattiryhmän ja osuuden rooli kartoitettiin. Ja sitten tämän prosessin teon myötä niin lihavuuden hoidolle me saatiin malli. Samalla se itse kunkin ammatillinen rooli täsmenty ja se päällekkäin tehty työ saatiin pois. Uusina asioina tuli hoitotiimi, fysioterapia mukaan, sairaanhoitajan vastaanotot, tiimikokoukset haasteellisille tapauksille ja esitietokaavake perheille. Meidän tehtiin tuo yhden vuoden aikana se oma erikoissairaanhoidon prosessi, joka on nykyisellään päivitetty ja useammasti. Sinne tuli psykiatria, lastenpsykiatria ja nuorisopsykiatria mukaan ja perheterapeutti saatiin 2013. Sosiaalityöntekijä liittyi joukkoomme viime vuonna. Ja sitten kututtiin perusterveydenhuollosta työryhmäkoolle ja 2011 vuoden aikana he kirjasivat omat sisältönsä ja ne vietiin sitten siihen hoitoketjuun. Tehtiin yhteistyötä Duodenumin käypähoito-osaston kanssa hoitoketjun jalkautuksessa, järjestettiin maakunnallinen kasvunpaikkakoulutuspäivä. Ja sitten se tärkeä asia, missä se on läsnä, se hoitoketju tavoitettavissa,
se on tärkeä osa tuota jalkautusta. Se on seinällä työpisteessä, se on nettisivustolla ja sitten se on, me olemme olleet tällä hoitoketjulla mukana muun muassa tässä Elämän iloa ilman kiloja -kampanjassa. Tavoitteena tällä hetkellä, tärkeänä tavoitteena on nimenomaan tämä pysyvyydestä huolehtiminen. Hoitoketjuun liittyy ammattikorkeakoulun tekeviä oppiinnäytetöitä lasten päivähoitoon ja heidän varhaiskasvatuksen rooliin lasten lihavuuden ehkäisyssä ja toinen opinnäytetyö koskien koulun roolia. Sitten on meneillään tämä Itä-Suomen lihavat lapset-tutkimus ja me olemme saaneet käyntiin yhteistyötä muiden toimijoiden kanssa. Viimeiseksi alueryhmän kokoukseen tuli oikein hyvin varhaiskasvatus mukaan, kertoen omasta panoksestaan ja sillä saralla aiomme jatkaa. Paikallinen liikuntajärjestö sekä kunnallinen liikuntatoimi on ollut mukana. Ja sitten nyt olemme luoneet yhteyksiä neuvokasperheeseen. Ihan yleisesti vielä siitä, että mikä on tässä lihavuuden hoidon parantamisessa ja hoitoketjutyössä oleellista ja tärkeää, on se, että siihen valitaisiin johdon esimiehen taholta ihminen, joka on siitä innostunut, joka kokee sen tärkeäksi. Se ei ole yhden ihmisen juttu, vaan se on tiimityötä. Ja on hyvä miettiä, mitä meillä on jo olemassa, mitä me tarvitsemme, paikallista hoitopolkua kun teemme vai alueellista hoitoketjua, mihin muotoon tehdään, missä muodossa se on yhdistettävissä muihin organisaation käytäntöihin, mihin se prosessi sijoitetaan, tämä oli oleellinen asia. Tärkeä on se, että sillä prosessilla on organisaation johdon tuki, kannustus, koska siellä on viimeinen vastuu sitten. Esimies on aina olemassa. Ja jalkauttaminen, niin että se on jokaiseen kuntaan viety. Me se on viety kuntakäynnein, on järjestetty tämmöisiä koulutuksellisia iltapäiviä kunnissa. Pysyvyydestä huolehtiminen, siihen liittyy hoitoketjun päivittäminen, yhteyksistä huolehtiminen, juuri nämä alueryhmät ja niiden yhteistyöhenkilöt ovat olleet meidän hoitoketjutyössä tärkeitä. Ja sitten se pysyvyyden mittaaminen. Tiedottaminen asiasta, esilläolo mediassa, paikallislehissä, radiossa ja kampanjoissa. Sekä sitten tämä yhteistyö varhaiskasvatuksen koulu- ja järjestöjen kanssa on yleisestikin tärkeää. Se on kokemuksen ja sitä osaamisen jakamista, niin että sitten päästäisiin siihen mahdollisimman varhaiseen vaikuttamiseen. Mitä tuo käytännössä? Lisää tietoisuutta siitä omasta roolista. Olen oikealla asialla. Se helpottaa, tämä on terveydenhoitajien sanomaa, todella sitä arkityötä, tuo helpotusta siihen kohtaamiseen, niin sen lapsen, nuoren kuin perheenkin. Tämä hoitoketju myös päivittää tietoa ja antaa tuolta niitä käytännön työkaluja ajanmukaisia. Parantaa hoidon suunnitelmallisuutta ja sujuvuutta, niin olemme kokeneet, ja tuo asian yhteiseen tietoisuuteen. Mitä meillä on haasteina? Työn seurannan arviointi. Minä toivoisin, että meillä olisi paremmin palvelevat rekisterit, että me jo kasvukäyristä saataisiin toimipaikka, jopa työntekijäkohtaisesti tietoa, miten lasten kasvu kehittyy myös tässä painoasiassa. Miten saada perheen nivottua paremmin hoitoprosessiin, että me pääsisimme irti tästä organisaatiolähtöisestä ajattelusta lapsi ja nuori ja perheyhteistyössä. Ja kyllä se on iso haaste se, että miten vahvistaa monien asioiden kanssa kamppailevien perheiden voimavaroja niin, että siellä olisi se terveys tärkeässä asemassa, niin kuin se kaikissa kyselyissä on. Tämä on ollut minun visioni, vuosien visio, ja minä toivon, että tämä visio siitä, että siellä on se lapsi, perhe keskeinen, mutta siellä on me terveydenhuolto, joilla on suuri vastuu asiassa, mutta siellä on iso joukko muita toimijoita, jotka yhdessä tehden työtä
saisimme lapsen kasvamaan kohti tervettä aikuisuutta. Tämä on minusta se tulevaisuuden hoitopolku, johon ajattelen, että nämä lasten, nuorten ja perheiden palvelupaketti, palvelujen uudistamisen työ antaisi mahdollisuuden. Vain yhdessä voimme onnistua. Kiitos. Aina hätkähtää, kun näkee näitä metabolisen oireyhtymän arvoja tonikäisillä lapsilla, että se on tässä aika vakavahko asia. Ne on tietysti sieltä lihavimmasta päästä nämä lapset, mutta kuitenkin. Kyllä sillä joukossa on myös ylipainoisia lapsia, monenmoisella joukolla. Isoja ja pieniä. No niin, onko tästä kysymyksiä? Kommentteja. Auli Pölönen, Pirkanmaan sairaanhoitopiiristä koordinointipäällikkö. Kiitos erinomaisesta esityksestä, joka toi hirmu hienosti esille tämän pulman haastavuuden ja sen, että miten saada tunnistetuksi ja miten saada näin monet toimijat yhteiseen hiileen puhaltamaan. Ja Pirkanmaallakin on tehty vastaava hoitoketju, se kulkee palveluverkon nimellä, löytyy Terveysportista, mutta just toi, että kokisin, että tämmöinen alueellinen koordinointi ja tämmöisen huippuammattilaisten niin kuin yhdessä tekemä, niin tuo sitä semmoista tukevuutta ja semmoista arvon nousua, semmoista merkittävyyden nostoa sinne ihan arjen tason toimijoille eri organisaatiotasolla. Että se on minusta hirmu tärkeää, että se tuodaan myöskin alueellisella tasolla ja viedään sinne käytännön arkeen kuntaan, varhaiskasvatukseen ja kouluihin ja muihin, koska tämä on muuten niin hankala asia nähdä kokonaisuutena. Tuosta tuli mieleen se, että silloin kun me lähdettiin tekemään tätä, niin oli tämmöinen hankkeen muodossa tehtävä myös, koska kyllähän tässä on aineksia, taisin tuolla kirjoittaa, mutta kaikkea en keri nyt puhua, niin pikku Pohjois-Karjala-projektiksi. Ja kun mä sitten eilen kokosin näitä dioja, niin minä ajattelin, että ehkä tässä kävi hyvin, että se ei ollut hanke, vaan sitä tehtiin juuri siellä ruohonjuurissa tasolla, ja sitä on tehty todella yhdessä ja viety sitä, tietysti toivon myös, että tämä tuo sitten sitä myös sitä tulosta, mutta että luulen, että tavallaan semmoinen pikku Pohjois-Karjala-projekti on käynnissä, mutta ei hanke, vaan käytännön työntekijät. No niin, yhä vielä Pirtolan Maarit. Ensinnäkin kiitos oikein hyvästä esityksestä ja samalla haluan välittää komiat kiitokset myöskin Seinäjoelle. Mutta semmoinen juttu, että kun tässä on monia toimijoita, niin miten näkisit, onko siellä joku sellainen koordinaattori, enemmän vastuuta ottava ihminen näiden perheiden nuorten tukena, vaan pitääkö siellä yksilön osata nyt sukkuloida sitten tässä punaisessa nauhassa ympäri ämpäri siellä. Mietin vaan sitä, että jotenkin kaipaan niitä entisajan terveydenhoitajia, jotka oli vähän tämmöisiä niin kuin joka lapsiperheiden tämmöisiä omaa lääkäriä, niin kuin semmoisia koutseja. En tiedä, vai onko joku muu ajatus, että miten, kuka on siinä niin kuin saattajana, koordinaattorina perheiden nuorten tukena? Minä voin vastata. Joo. Kyllä meillä elää vielä hyvin myös se perinne neuvola- ja kouluterveydenhoitajista. Ehkä aika on myös muuttunut niin, että miten saamme perheet kiinnittymään näihin työntekijöihin. Ja sitten esimerkiksi meidän tässä omassa keskussairaalan painotiimissä sairaanhoitajamme voi olla se, johon kiinnittyy, joka koordinoi näitä toimia. Toki sitten nyt tässä tulevassa olen ymmärtänyt ja ollut mukana kuulemassa lasten ja perheiden palveluiden uudistamisessa, niin tämmöinen näiden perhekeskusten mallissa, niin ihan tämmöinen oma palvelujen koordinaattori
on suunnitelmissa. No niin, sitten taitaa olla kahvin aika.